Tänään minä olen keksinyt aiheellutta listaa varten, mistä koskee niitä asioita, jotka saivat minut ilahtumaan silloin, kun olin pieni. Vesi. Auto. Papu. Minua suuremmat eläimet. Kalat. Peilit. Hissillä ajelu. Kuorma-autot. Mustikat. Minua pienemmät eläimet. Keskiharmi. Junat. Pieni veturi aamulla kerran hieroi hyvin savuisia silmiään. Sitten se kihisi ja puhisi ja yski. Tsuku, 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 tsuku lähdetään. Mutta mikä on tärkeää ja mikä ei? Tietoyhteiskunta, kirjallisuus, musiikki, kielet, Laurie Anderson, Sahara, supermalli, aerodynamiikka, mainokset. Ja kun minä sanon tietäväni paljon näistä asioista, niin minä todellakin tarkoitan, että minä tiedän niistä paljon. Minä tiedän nimiä ja vuosilukuja satamäärin. Minä tiedän kaikkien typerien amerikkalaisten TV-ohjelmien juontajien nimet. Minä tiedän, että lentokone pystyy lentämään siksi, että lentokoneen siiven alapuolelle muodostuu alipaine, joka pitää lentokoneen ilmassa. Minä tiedän, mitä Aristoteles ajatteli asioista, ja minä tiedän, mitä niitä muut filosofit ovat ajatelleet Aristoteleesta. Minä tiedän, että auringossa aika kulkee 2/100 hitaammin kuin täällä. Minä tiedän uskomattoman paljon. Sinä et suinkaan ole aina, joka tietää nuo asiat. Se ei onneksi ole minun ongelmani. Sinun ongelmasi on se, että sinä olet kadottanut suunnan, kokonaiskuvan. Missä sä oot ollut? Metsässä. Näitkö eläimiä? No näin mä yhden oravan. Aika vähän. Mä näen seuraavan 2 kertaa. Menenpä iskä on nähnyt kerran hirven. Aha. Hei, voitaisko me leikkiä piilosta? No joo, mutta luulen, että 200 se on kyllä aika tylsää. Niin kai. Hei, monta eläintä olet nähnyt, jos kaikki lasketaan? Ai kaikki eläimet, mitkä mä oon koko elämäni aikana nähnyt vai? Mä tiedän, varmaan aika monta. Mä oon kyllä nähnyt varmaan vähän enemmän. Todennäköisesti kyllä mä olen nähnyt enemmän. Se nyt johtuu vaan siitä, että mä oon sua 20 vanhempi. No, oot sä nähnyt kalat? Olen. Entäs ketun? Olen. Entäs metson? Olen. Entäs karhun? No en. Mäpä on. Eläintarhassa? No niin, eläintarhassa. Joo, oon mäkin nähnyt karhun eläintarhassa, mutta mä luulin, että me lasketaan ne eläimet, mitä mä oon nähnyt todellisuudessa. On eläintarhakin todellisuudessa. No totta. Mä luulin, että me lasketaan ne eläimet, mitkä me on nähty niiden todellisessa elinympäristössä. Eikä kaikki, mitkä on nähty. Ei me nyt mitenkään voida laskea kaikkia eläimiä, mitkä me on nähty meidän elämän aikana. Täytyy olla joku raja. Mutta sitten mä saan laskea mukaan nekin eläimet, mitkä mun iskä on nähnyt, koska mä oon siellä 20 vuotta pienempi. No okei. Kuulostaa käveiltä. Kulki aloittaa. Aloitetaanko se? Mutta mitä jos on nähnyt jonkun eläimen 2 kertaa? Hei, sovitaanko, että lasketaan eläinlajeja, eikä sitä, että montako kertaa me on mikäkin eläin nähty. Ja sovitaanko vielä, että jätetään poiskin kaikki tavalliset eläimet, niin kuin vaikka koira tai lehmä tai kissa. Niin kaikki on nähty. Ei käy. Se ei käy. Koska
koira on eläin, niin kyllä se pitää laskea. Ei oo koiran vika, että se on tavallinen. Okei. Aho takaa. Okei. Hevonen, käärme, kana, valas. Kumpi näki valaa, sinä vai isä? Iskä. Okei. Onko sä ihan varma? Olen. Vuohi, sika, joutsen, poro, hirvi, metsäkauris, kuusipeura, tuska. Hei, oota nyt. Siis turkkahan on kala, mikä elää. Kala on eläin. Sitten sä tarkoittaa, että pitäisi laskea kaikki kalat. Tietty. Särki, ahven, lohi, haiku. Hai! Isä on ehkä nähnyt valaa, mutta eihän haita ole nähnyt paljon kukaan. Iskä on. Ja missä? Australiassa. Onko se nähnyt kengurun? On kenguru, kotka, ilmikonna, piikkisika, myskihärkä, rapu, lammas, oravi. Kaiven. Olisi ikinä pitänyt lähteä tähän. Kettu, metso, Kaiven. tikka, kissa, pöllö, jänis, saksan hirvi, Niin. pikkulintu ja mäyrä, Joo. lehmä, kärppä, riekko, koira, tiikeri, Tiikeri. Missä sä olet nähnyt sen tiikerin? Afrikassa, No niin. Mitäs pussi? Kaikki nyt tietää, että Afrikassa ei ole tiikereitä. Mä ehdotan, että sä nyt juokset isän sulle ja kysyt, että missä se näki tiikerin. Oli ehkä vähän nipotusta, mutta tää lastenkin pelataan rehellistä peliä. hei, iskä ei ole nähnyt tiikeriä, koska se ei ollut Intiassa. No niin, eli tiikeri poistettu. Mutta jääkarhu se on nähnyt huippuvuorilla. Iskä otti siitä kuvan, eikö aika pelottavaa? Huhhuh. Tuollaista isää vastaan mulla ei oo kyllä hirveän paljon. Miksi sä sanoit sen tiikerin, vaikka et ollut nähnyt sitä? Koska mä tiesin, että mä oon unohtanut yhden. Niin, riskiottokin kuuluu rehelliseen peliin. Se on vuoro. Mä olen nähnyt kaikki eläimet säkin paitsi valaan, hain, kengurun ja sauvan. Jee! Voitto! Miksi ihmeessä mä en ole nähnyt saukkoa? Tule selvittämään se Lapin ylioppilasteatteriin 22. marraskuuta. Tervetuloa!